No niin, tähän tulee siis suurkeittiö tai semmoinen niinku yhteiskeittiö. Täällä tulee olemaan kokkausvuorot, eli ideana, että jokainen saa terveellistä, herkullista kasvisruokaa sitten. Niin se on kätevämpää, kun voi tehdä koko porukalle ruokaa. Toki saa tehdä tietysti myös omaa ruokaa. Aika monessa huoneessa onkin tai asunnossa niin oma keittiö. Mutta tämä saadaan siis hyvinkin pian käyttövalmiiksi. Tänne tulee kalusteita ja muuta ja voidaan sisustaa tämä kauniiksi ja laittaa kauniiksi.